Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, on kulunut 130 vuotta siitä, kun Suomeen satoi lähes 10-senttisiä rakeita. Paikkakunta oli Oulu ja tämä rikkoi tuhansia ikkunaruutuja ja myöskin talojen katot rikkoituivat, mutta kuolemantapauksia ei ilmeisesti ollut, mutta ihmisiä loukkaantui kylläkin. Nyt on tulossa ukkosvaroitus koko maahan ja kysymys on nytten viikonvaihteessa tänään perjantaina lauantaina, niin voi ukkostaa, taikka ukkostaa, mutta ei nyt välttämättä aivan koko Suomessa. Ja ukkonen on hyvin pitkäkestoinen, se voi kestää jopa 24 tuntia. Ja esiintyy runsaasti salamointia ja metsäpalojen vaara on suuri, kun maa on kuivaa. Mutta myös rankkasateita on luvassa myös tällaisissa ukkosrintamissa. Eli vettä on tulossa, mutta myös sitten ukkonen. Ja ukkonen ei alenna lämpötilaa, vaan se pysyy edelleen siellä 30 asteessa, vaikka ukkostaakin. Ja tämä tuntuu erikoiselta, koska yleensä ukkosen yhteydessä lämpötila laskee voimakkaasti alaspäin, mutta nyt ei käy niin, vaan lämpötila on siellä hikisissä lukemissa. Sitten myös yksi toinen ongelma kansalaisille saattaa tulla, nimittäin sähköjakelu on vähän häiriöitynyt johtuen siitä, että Eurajoella on palannut voimalaitoksen muuntaja ja molemmat ydinvoimalat ovat poissa käytöstä. Ja tämä on nyt sitten tasolla 1, ja jos on tasolla 2, niin silloin annetaan varoitus kulutuksen rajoittamisesta, eli voidaan pudottaa sitten sähköä pois verkosta säännöllisin väliajoin ja jaetaan sitten vähän tasaisesti, että sähkö katkaistaan hetkittäin, että sitä riittäisi kaikille. Mutta saan nähdä nyt, mihin se tilanne kehittyy. Varavoimalaitoksia ajetaan ylös, eli käynnistetään varavoimalaitoksia tämän sähkön korvaamiseksi. Tämä muuntaja, suurmuuntajapalo tai mikä hän on, hän tämä tämmöinen hyvin massiivinen koneisto, joka sitten kun se vaurioituu, niin se ajaa automaattisesti tämän ydinvoimalan alas, koska sitä sähköä ei voi mihinkään pistää varastoon. Ja siinä sitten menee aikansa, kun se saadaan korjattua. Mutta tämä muuntajapalo ei liity mihinkään ukkosiin, mihinkään, vaan se on vain sattumaa, että se nyt sitten on palannut. Mutta jäädään seuraamaan kelejä.